No terve Mika, mitä tää vaalikausi on mennyt? No morjesta Pekka, tämähän on mennyt tosi hyvin, että hyvin on työtä tehty, vaikka oppositiossa ollaan oltu. Kyllä, mitä suunnitelmia on seuraavalle kaudelle? No tämähän on ihan selvä homma, että nythän me oppositiosta siirrytään hallituspuolueeksi ja siinä mielessä vastuu kasvaa ja uskotaan, että pystytään vaikuttamaan luontavasti enemmän tällä tulevalla hallituskaudella. Oikein hyvä. Mitä keskustelua, että oli tämä niin sanottu homoliitto tai tasa-arvoinen avioliitto, niin mitä luulet, että saatte kipattua sen peruutettua ensi kaudella? Eilenhän käynnistyi tämmöinen kansalaisaloite, jossa vaaditaan tämän avioliittolain kysymystä nykyisellään. Eli nyt tämä lakialoite, kansalaislakialoite, joka hyväksyy tämän avioliittolain muutoksen, tulee voimaan maaliskuussa 2017. Ja nyt jos tämä kansalaisaloite saa 50 000 nimeä täyteen, niin sen jälkeen se menee luonnollisesti eduskunnan käsittelyyn ja äänestykseen. Joten toivossa eletään, että tämä tulee uudelleen äänestykseen. Oikein hyvä. Mitenkä sä muuten, Mika, kun sulla on hyvä tausta tätä päihdehoimissa ja muissa, niin onko, mitenkä sä ajattelet tätä nuorten lisääntöistä kannabiksen pössyttelyä ja muuta, niin mitä täytyy olla siihen puuttua? No se paine alkaa olla aika kova, niin kuin tässä Suomessakin niin kuin huomataan, että monessa valtiossa, kuten Yhdysvaltain osavaltiossa varsinkin, niin on laillistettu kannabiksen polttaminen ja paine Suomessa alkaa olla aika kova siihen suuntaan, että ruvetaan vaatimaan melkein laillistamista, mutta uskon, että meillä Suomessa vielä suoraselkäisesti seistää sen takana, että me emme tule laillistamaan kannabiksen polttamista. Oikein hyvä, oikein hyvä. No niin, että mitäs Mika Niikka ajattelet vielä, ne, jotka epäilee, että äänestääkö sua vai ei, niin mitä käydät vakuuttaneet, että kuinka äänestää sua? No nythän ehdottomasti kannattaa käydä katsoa vaalikoneesta, mitä ne ehdokkaat ovat tehneet ennen ehdokkaaksi asettumista. Ja jos on aikaisemmalla eduskunnassa, pitää myös katsoa, mitä siellä on saatu aikaiseksi. Itse olen jo ennen tätä politiikkaa mukaan lähtemistä työskennellyt erityisesti nuorten parissa yli 10 vuotta sitten. Minulla on myös kokemusta yrittäjyydestä 20 vuoden takaa ja siinä mielessä minulla on ruohonjuuritason kokemus siitä, miten tätä maata tulisi johtaa. Kyllä, ja sä oot ollut tosi aktiivinenkin eduskunnassa, ehkä sä johdan niitä lakialoitteita ja puheenvuoroja, jotka korkealla oot. No joo, kyllä Pekkarinenhan siellä on kaikkein suurin moottoriturpa siinä talossa, mutta mä olen toisena perässä kovasti, olin tällä hallituskaudella. Taisi olla 680 puheenvuoroa täysistunnoissa muun muassa. Oikein hyvä, asiamies. Joo, kiitos paljon ja nyt täytyy muistaa sitten kaikki lähteä äänestämään, koska niin paljon nukkuvia äänestäjiä. Monet ajattelee, että mikään ei muutu, en äänestä, mutta kyllä se periaate on se, että kun äänestät, niin silloin voit myös vaikuttaa ja voit myös valittaa, jos päätökset eivät ole sen mukaan siihen. Kyllä se oikea kuluttajansuoja on se, että äänestää sitten purnotaan sen jälkeen, jos se homma toimii. Kyllä, totta. Minäkin äänestän Mika Niikko, äänestä sinäkin. Kiitos paljon Pekka ja nyt mennään eteenpäin ja katsotaan, millaista jutkia tällä vuonna tässä vaaleissa rakennetaan. Kyllä. Timo Soini tässä, terve. Olen Korson markkinoilla, perussuomalaisilla. On täällä hyvä menon päällä. Meillä on täysi lista hyviä ehdokkaita, joista voit valita. Me olemme äänesi arvoisia. Anna se meille. Äänestä perussuomalaisia.